Joo. Ai. Sehän sanoo, kato. Pösö sanoo, kuule vaan, että hölökytii, kölökytii. Pösö se sanoo, että hölökytii, kölökytii. Ja, ja matka jatkuu. Hölökytii, kölökytii. Ja matka jatkuu. Määränpäältä A, määränpäähän pisteeseen B. Mutta ei siinä mitta tosiaan. Eilen kun kommenttia luki, niin siinä voi vaan todeta, että kyllä se tuo aatonosto, niin se on monta semmonen asia, että olihan sinne vain jo 100 kommenttia tullut tietämystä. Tietoa. Tietäjät tietää jälleen kaiken. Kyllähän ne tietäjät tietää näistä aatosta tosiaan, että kun mummon veljen kives on ajanut pösöille ja sanonut ratista sähköiskun, niin onhan niissä sitten sähkövikoja, kun täytyy olla näin poispäin. Mutta ei sille maha mitään, että pottukora vetellään ainakin pösöllä ja sanopa siihen kuka tahaa ja mitä tahaa, niin pösöllä sitä vaan porskutellaan ja jatketaan tätä elämää eteenpäin. Ja huomenna minä lähden aamusta ajelemaan merikarvia, eli katsotaan sitten minkälaista pätkeä tuskin sieltä tullaan, mutta reisun jälkeen ainakin tullut. Sitä tulee kännykkäpätkkiä, jotta pientä päivitystä. Sen kahto nyt. Saattaa pottu kalastaa ryhmä, ehkä tulla live lähetystäkin. Voi olla mahdollista. Kaikkea tämmöstä, että pitää sinä tuumaan. Mutta hei, tässä tämän kummasempia. Jatketaan sitten seuraavassa videossa. Ja minä lähden tästä körryttelemään tällä ranskalaisella ranskalaisella paskalla kotiin, ja tässähän kotitie on, niin kato, ei haettu, vaikka haijokin nyt tähän, niin kotitietä kun körrytellä, niin ei niin haettu, mutta lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin, ja jatketaan jutustelua sitten seuraavassa videossa.